Miksi nämä laiduntavat naudat ja laiduntavat lampaat on se suoramyynnin käytännössä ihan paras juttu, ja sitten nämä kanat, miksi laidunnus ja suoramyynti toimii niin hyvin yhteen? Joo, hei vaan Pia-Niemeläinen laukaus. Kainuun kasvatusta 15 vuotta, niistä luomuna 10, ja geenivaratyö on niin kuin se mun ydinjuttu, mikä niin kuin sitä hommaa vie eteenpäin, samoin kuin se monimuotoisuuden ylläpitäminen luonnossa. Että mä ajattelisin, ainakin jos omasta näkökulmasta lähtee tuohon laiduntamiseen, niin se on niin kuin tietenkin lampaille semmoinen luontainen tapa etsiä ravintoa, ja sen näkee, kuinka tyytyväisiä ne siellä on hyvässä laitumessa. Että niin kuin jotenkin sieltä huokuu semmoinen niin kuin kokonaisvaltainen hyvä olo ja hyvinvointi. Ja sitten se on tietenkin suoramyyjänä myös imagokysymys, että sen voi sanoa. Toki jotkut asiakkaat sanoo sen hoidon maistavansa. Se on vähän sellainen, mitä on hyvin vaikea mitata, mutta olen joskus saanut Tallinnan Amarillossa sellaista nautaa, mistä mä en tiennyt, kun ei ole mausteita käytössä, on hyvin allerginen, niin mä en tiennyt, mitä se on maun perusteella. Se oli ihan niin kuin jotenkin jännittävää. Se olisi voinut olla sikaa tai nautaa tai ihan mitä tahansa. Ja mä mietin siinä, että mitähän tälle eläimelle on tehty, kun se maistuu tältä. Mutta niin kun se laiduntaminen on sit meillä myös tämmöistä maisemahoitoa, että esimerkiksi eilen soitti Korpilahden kirkkoherra ja pyysi, että voisiko meidän lampaat tulla laiduntamaan heidän kirkon ympäristöön. Se on todella kaunis paikka sellaisella mäellä, mistä on niin kuin järvinäkymät. Ja mä mietin, että mä valikoin sinne vielä sellaiset kesyt lampaat, että ihmiset pääsee sitten niin kuin niiden kanssa myös niin kuin tutustumaan. Niin sellaisia mä miettisin tässä kohdassa. Ja sitten toki se säästää, niin kuin Anne sitä kertoo, että säästää ruokintakustannuksissa, lisää sitä pellon monimuotoisuutta, sillä on mahdollista rakentaa sitä niin kuin pellon multavuutta ja ravinteikuutta kanssa. Me itse käytän noita lampaita siihen myös, että ne hoitaa niin kuin sellaisia kappaleita, mille ei vaikka lanta riitä. Että hyvin moninaiset vaikutukset kyllä. Yes. Kiitos. Johannekselle seuraavaksi. Mä tiedän, että sulla olisi varmaan näkemys siitäkin, että onko laidunnus itsessään myös tuote, onko se liha- tai kananmuna sivutuote, joskus on kuullut sun puhuvan siitä, mutta otetaan ensiksi sellainen yleiskysymys. Te olette mahdollisesti kiinnostuneet myös naudoista, mutta nyt aluksi keskitytte yksi operaatio kerrallaan. Nämä laiduntavat kanat. Mitä sä sait tästä Annen alustuksesta? Mitä sä viet mukana, kun sä lähdet kehittämään pidemmälle se teidän laidunkanatuotantoa? Joo, kiitos kysymyksistä ja moikka vaan kaikille. Se oli tosi mielenkiintoinen, Anne. Kiitos siitä ja Pia myöskin. Mä täällä kirjoitin ylös esityksen aikaan. Se on aloittavalle tuottajalle on monet yksityiskohdat todella tärkeitä ja myöskin sellaiset helpot kysymykset niin sanotusti, jota ei vaan kerta kaikkiaan tiedä, koska ei ole koskaan ollut kyseisten eläinten kanssa vaikka tekemisissä. Meilläkin on sellainen tilanne, että ei ole esimerkiksi lehmistä kokemusta, niin siinä vaiheessa sitten kaikki tieto rytmeistä, vaikka teurastusajoista ja niin edespäin, niin on todella tärkeää ja se on tosi mielenkiintoista kuulla just nimenomaan Suomen karjasta, koska se on sellainen meidänkin kiinnostuksen aihe, joten tämä oli tosi mielenkiintoinen tämä ensimmäinen tunti myös mulle kuunnella. Jes, nyt ollaan saatu lämmiteltyä, niin mennään syvemmälle tähän laidunnusteemaan. Mä tiedän, että se kiinnostaa ja se yhdistää. Meillä on tässä hienosti nyt nauta, lammas ja kana, ja kaikkia yhdistää se laidunnus. Aina välillä sanotaan, it's not the cow, it's the how, eli se haaste tässä meidän järjestelmässä, jos puhutaan tämmöistä systeemisestä tasosta, niin ei ole eläintuotanto, vaan se on se tapa, millä sitä tehdään tai ei tehdä. Anne, avaa vielä vähän tarkemmin sitä. Laidunnusta on tosi monenlaista. Että mitä se oikeasti on vaikka tämmöisillä, joita mielletään ehkä niin kuin tehotiloiksi lihantuotannossa tai sitten luomutiloilla, ja mitä se niin kuin ideaalisesti voisi olla, ja sitten Pia voi jatkaa siitä, sulla on varmasti siihen oma näkemys. Eli jos puhutaan naudoista, niin
suurin osahan meillä syötettävästä naudanlihasta tulee täyden niin kuin sisäkasvatuksen tuloksena. Eli meillähän on isoja yksiköitä, isoja sonnikasvattamoita. Suurin osa kasvatettavista vasikoista tulee sinne nimenomaan lypsytiloilta. Ja se nyt voi niin kuin kukin ajatella, että jos siinä yksikössä on 600-700 sonnia, niin niiden laiduntaminen on käytännössäkin aika mahdotonta toteuttaa. Eli yksi iso ongelma laiduntamisen kanssa on tämä meidän rakennekehitys, että pienemmät tilat, joilla olisi mahdollisuuksia laiduntamiseen, pienemmät eläinyksiköt on niin kuin tässä meidän järjestelmässä niin kuin jääneet jalkoihin ja vähentyneet todella voimakkaasti. Isolla lypsytiloilla, siellähän on osalla tiloista on niin kuin todella hyviä käytäntöjä. Siellä esimerkiksi niin kuin nuorkarja tai umpilehmät voi laiduntaa biotooppeja. Siellä on niin kuin rotaatiolaidunnusta ja muuta. Mutta hyvin herkästi jäädään puhumaan laiduntamisesta siinä, että niillä lypsylehmillä on se pieni jalottelulaidun siinä vieressä. Toki sekin on niiden eläinten hyvinvoinnin kannalta tärkeää ja se on niin kuin hyvä, että tehdään jotakin, mutta se, että meillä pitäisi ehkä rohkeammin puhua myöskin siitä laiduntamisen eroista ja näiden tuotantomuotojen eroista. Et se kuva, mitä esimerkiksi julkisuudessa rakennetaan sillä, että on perhetiloja ja mainoksissa on nimenomaan emolehmiä ja niiden vasikoita sitten laitumilla ja muuta. Että sanotaan, että suomalainen emolehmätuotantohan on niin kuin hyvin pitkälle, se perustuu laiduntamiseen ja niin kuin sillä on hyviä vaikutuksia tähän, mutta on näissä asioissa menty paljon eteenpäinkin, että sanotaan just tämä rotaatiolaidunnuksen rantautuminen Suomeen ja muuta vastaavaa, niin kyllä mä uskon, että tämä tulee entisestään korostumaan. Eli se ei ole yksiselitteinen se asia, vaan siinä on paljon eri tasoja ja se on myös hyvä kuulla, jos se on menossa ikään kuin parempaan suuntaan. Kuvaile sä, Pia, vielä vähän. Meillä on aikaisemmassa kyselytunnissa tästä, mutta täällä on eri ihmisiä, eri kuulijoita, niin kerro vielä siitä, mitä on oikeasti tilannetajuinen rotaatiolaidunnus. No se on, siis mä muistan Tuomas Mattila sanoi joskus Carpon Action koulutuksessa, että niin kun puhdistusniitto on epäonnistunutta laidunnuksen suunnittelua, mikä on kyllä, koen sen aika sillain itselle haastavana. Se on semmoinen, mitä kohti voi pyrkiä, mutta ajattelisin sen niin, että se nurmi hyödynnettäisiin potentiaalisesti mahdollisimman niin kuin tarkasti, mutta niin, että sille jäisi niin kuin, että se olisi niin kuin kestävällä tasolla. Se, että sitä ei syötetä liian matalaksi, eikä sitä jätetä toisaalta liian pitkäksi, että molemmat hyötyisivät niin kuin maksimaalisella tavalla ja se, että sitten saataisiin vielä se niin kuin tilatasolla ne laitumet riittämään ja että se pellon ekologia saataisiin vielä käännettyä niin kuin positiiviseen kierteeseen, koska laiduntaminen, mä olen tehnyt monella tavalla laiduntamista kanssa ja tämä on vaatinut sellaisen 6 vuotta eläinten katsomista. 6 kautta mä olen niitä katsonut ja miettinyt ja ottanut oppia niistä eläinten käyttäytymisestä ja niiden ulosteiden koostumuksesta ja niiden päivittäisen hapituksen muuttumisesta, plus versus siihen, että mitä se kasvusto on missäkin kohti peltoa. Se meillä ainakin vaihtelee, kun on rinteitä ja erilaisia maita, erilaisella multakerroksella olevia maita, niin se vaihtelee niin kuin päivittäin se pahimmillaan se syötettävä lohko. Niin se, että miten luet sitäkin maastoa ja sitä nurmea, että paljon sä paat eläimiä ja kuinka pitkään ne voi olla siinä. Toki sitten kun siellä käy päivittäin, niin näkeehän sen jäljen. Mutta se, että ettei se, kun mulle se joka päivä vaihtaminen on liian iso urakka. Meillä on täällä susia, mun pitää suojata noin sellaisilla petoverkoilla ja ne petoverkot painaa varmaan. En ole punninut, mutta kyllä mulla ihan hiki tulee niitä siirrellessä, niin sitä ei viittisi niin kuin joka päivä tehdä, jos ryhmiä on paljon. Niin tavallaan se 3 päivää, mikä olisi 3-4 päivää, on se maksimiaika, että sen yli ei pitäisi syöttää, koska sitten ne pahimmassa tapauksessa syö sen uuden kasvun ja sitten se niin kuin tavallaan se rupeaa se juuristo sieltä pienenee ja se kasvupotentiaali heikkenee. Ja muistan, että kyllä lammas on sellainen, että se syö kyllä, se tekee niin kuin aivan semmoista golfkenttää. Ja muistan yhtenä syksynä syötin pässikaritsoja ja ne meni tosi hienosti siellä niin kuin joku puimuri siinä, mutta sen jälkeen se ei kasvanutkaan enää mitään. Se meni ihan pilalle se nurmi. Että se on sellaista lukemista, mutta se vaatii tietysti ensin vähän sitä oppia. Sitten ihan kiva, että pääsisi katsoa lammastiloilla sitä tehdä aika vähän.
Mutta siinä on sitten sitä silmää, mä oon reenannut vaikka automatkoilla, että mä katson, että miltä nuo kasvustot näyttää, ja sitten kun joskuskin mä ajoin tuonne Pohjanmaalle päin, mä mietin, että täällä on hirveästi tällaista keltaista kasvustoa, että nämä on varmaan poutinut, tai jotain on tapahtunut siinä, että miksi tämä heinä näyttää tältä. Niin siinäkin voi vähän sitten, että kun oppii katsomaan sitä nurmea, niin oppii miettimään, että paljon sinne voi laittaa, kun katsoo niitä eläimiä, että jos ne tyytyväisesti laiduntaa, paitsi että se ei niin kuin kainuharmoksen kohdalla pidä paikkaansa, että ne olisi paikallaan. Koska mullakin viime kesänä kävi niin, että ne juoksi ensin sen laidun alan nurin ja sitten ne alkoi syödä. Mä olin sillä, että miksi te teette noin, mutta sitten nyt te saatte olla siellä niin kauan, kunnes te olette syönyt sen heinän, piste. Että siinä on vähän, ja se on niin kuin tosiaan temperamenttikysymys ja siinä pitää tuntea niin kuin eläimiä, siinä pitää tuntea sitä, ne omat pellot tai omia peltoja, kaikkia ei voi ikinä tietää, mutta pääasi, että aloittaa ja jättää sinne sen riittävän määrän, joku tyyli 15 senttiä. 10-15 senttiä, ettei syötä alas. Mahtavaa. Yleisöstä kommentoitiin, että olisipa kiinnostavaa päästä suunnittelemaan näkemään laidunnusta isolle sonnikasvattamolle, että iso eläinmäärä voisi olla myös etu, jos käytännön haasteet saadaan ylitettyä. Että yhtenäiset isoin laadualueet on siinä varmaan iso haaste myös ihmisten päänsisäisten haasteiden ohella. Eli tämä on myös kulttuuri- ja toimintatapaa, ja Pia kuvailee just sitä ekologista lukutaitoa, joka ehkä on jonkunlaisen renesanssin tässä kokemassa, että me ei toteuteta vaan sitä yhtä toimintatapaa, vaan me opitaan lukemaan sitä omaa tilaa, kutakin peltoa, niitä eläimiä, tavallaan pyörittää siinä järjestelmää, jota me sitten koko ajan palautekehien avulla parannetaan. Hei, mä heitän vielä tämän saman kysymyksen tai oman näkökulman Johannekselle. Te olette opiskelleet näitä teoriatasolla näitä asioita, ja nyt teidän pitää lähteä toteuttamaan sitä, niin miten te lähdette nyt isomman laidunkananyksikön laidun järjestelmää pyörittää? Joo, kiitos. Se on aina tietysti haaste, kun sä oot aloittanut teoriasta ja sitten pitäisi mennä sinne käytäntöön. Ja käytännössä joka puolella, kun yrittää kysyä, että miten meidän kannattaa tehdä, niin yleensä vastaus on aina, että se riippuu. Ja sitten sitä aina pohtii, että niin, mutta mistä se nyt riippuu ja miten se sitten pitäisi tehdä, niin meillä on sellaista on tietysti luvassa, mutta onneksi on paljon laidunnuskokemusta, mistä niin kuin nytkin tässä kuuntelen, ja sitten meillä on paljon näitä laidunkanan tuottajia jo ollut pitkään Suomessa, niin voi myöskin kuunnella heidän oppejaan. Mutta mä luulen, että miten me ruvetaan tekemään tätä, niin meillä on siis 3 liikkuvaa laidunkanalaa, jotka on sellaisia niin kuin kasvihuonepohjaisia. Käytännössä voi ajatella kasvihuoneen edessään, niin se on se meidän kanala. Näitä tullaan siirtämään ilmeisesti keväällä, koska kasvusto on sitten taas uutta ja tuoretta, niin tullaan siirtämään mahdollisesti 2 kertaa päivässä ja sitten myöhemmin kerran päivässä. Että tässähän niin kuin kanojen suhteen, niin heitähän löytyy todella paljon pieneltä alalta, eli tässä on todellakin tämä suuri eläinvaikutus tulee, niin sen takia myöskin niitä täytyy sitten siirtää, ja siinäkin täytyy sitten vaan seurata sitä ympäristöä, täytyy vaan seurata sitä kasvustoa, että mitä täytyy tehdä ja koska täytyy tehdä, että se on ehkä sellainen oppi, mikä on nyt sitten ottanut, että täytyy vaan katsoa, mikä se vaikutus on ja mitkä on ne ajat, mitä se täytyy tehdä, mutta muistaakseni Alan Savory, joka on tämä Holistic Management ja myöskin tämä rotaatiolaidunnuksen kanssa ollut tekemisissä, niin häneltä kysyttiin, että onko hän joskus nähnyt liikaa eläimiä jollakin alalla, ja hän sanoi, että hän ei koskaan ole nähnyt liikaa eläimiä jollakin alalla, kun sitä tehtiin tällainen niin rotaatiolaidunnuksella. Eli siinä pystyttiin, kun se oli vain lyhennetty se aika sellaiseksi, niin sitten se pystyisi käytännössä tekemään millä eläinmäärällä vaan. Mun mielestä oli mielenkiintoinen, lähinnä niin kuin teoreettinen kommentti, koska yleensä näin paljon eläimiä ei pysty olemaan, mutta just se, että mitä enemmän eläimiä, sitä lyhempi aika, niin lähdetään kokeilemaan sillä. Kiinnostavaa, ja odotan innolla, että pääsen kuulemaan myöhemmin, mitä te opitte siinä, ja pystytte näyttämään mallia myös muille siinä. Palataan märehtiöihin, meidän päivän aiheeseen. Tuossa jo Annen alustuksessa puhuttiin vähän, että mitä on säilörehu ja väkirehu ja korsirehu, ja ammattilaiset tietää heti, mutta me harrastajat ei niin tarkasti. Niin kerro Anne vähän, mitä eroa näillä on, ja onko olemassa jotain märehtijän luonnollista ravitsemusta, vai onko se vaan pelkkä ideaali? Siis märehtiähän on luonnostaan korsirehun syöjä. Ja
se, mikä mun mielestä niin kuin naudoissa ja lampaissa on just hienoa, eli tavallaan meillä on nurmimassaa, joka ei sinänsä suoraan sovellu niin kuin ihmisen ravinnoksi, ja sitten näiden märehtiöiden kanssa me pystytään hyödyntämään sitä, niin, ja mä näen monipuoliset nurmet myöskin tämmöisenä monimuotoisuuden vaalimisena ja luonnonhoitotekona ja tärkeänä osana niin kuin viljelykiertoja. Ja se, että niitä eroja, mitä siellä on, niin siis sanotaan, että meillä karkea rehu tarkoittaa sitä, siis meillä tehdään rehut paaliin. Meillä on niitä isoja pyöräpaaleja. Kuiva heinä on semmoista, missä se on niin kuin annettu todellakin kuivaa pellolla, kuiva-ainepitoisuus on korkea. Sitäkin pyritään tekemään lehtevänä, eli korjaamaan se ajoissa ennen kuin esimerkiksi timot ei ole niin kuin vahvasti, ennen kuin siellä on vahvasti sitä tähkää, jolloin se rupeaa niin kuin korsiintumaan, siitä tulee karkeampaa, eli se on eläimen ruoansulatukselle silloin vaikeampaa, siinä on huonommat ravintoarvot. Säilörehu on sitten yleensä nimitys tämmöiselle, mikä on korjattu kosteampana. Meillä pyritään välttämään semmoista hyvin märkänä paalattua, eli sanotaan, että jos kuiva-ainepitoisuus on alle 30% ja se rehu on vesimärkää siellä paalissa, niin mä näen siinä 2 miinusta se, että meillä on kylmäpihatot, se rehun käsitteleminen talviaikaan niiden jäisten paalien kanssa, niin siitä ei vaan kerta kaikkiaan niin kuin tule mitään. Ja toinen on sitten se, että kun välimatkat on osalta vuokralohkoja pitkiä, niin logistiikka, eli se, että mä kuljetaan sieltä vettä paalissa pellolle, niin se ei ole kauhean tehokasta. Koska se eläinten ruokinta kuitenkin menee niiden kuiva-ainekilojen mukaan, eli märkää rehuahan kuluu suhteessa enemmän kuin sitä kuiva-ainetta. Ja sitten tämä säilöheinä ja esikuivattu heinä ja muuta, niin ne on niin kuin tässä välillä, että tavallaan se kuiva-ainepitoisuus siellä ratkaisee. Auttoiko tämä yhtään tuohon? Kyllä ainakin itselleni, ja voisin kuvitella, että kuulijakin sai vähän lisää kontekstia. Mutta mitäs se, mä vielä ennen kuin mä siirrän puheenvuoron seuraavalle, niin siitä luonnollisesta ravitsemuksesta. Mikä sun mielestä on se kaikista paras ja ideaalinen luonnollinen ravitsemus, vai onko sekin tämmöinen, että se riippuu? Totta kai se riippuu siitä niin kuin eläimen käyttötarkoituksesta. Emme voida niin kuin olettaa, että joku huipputuotosta lypsävä lypsylehmä, että se pärjäisi niin kuin pelkällä tämmöisellä korsirehuruokinnan tarjoamalla energiamäärällä. Et siitähän se ruokinta on kiinni, että niin kuin mitä siltä eläimeltä niin sanotusti vaaditaan. Ja sanotaan, että Suomen karjan kasvatuksessa meillä on rodut, joita ei ole jalostettu voimakkaaseen ruokintaan. Eli niiden elimistö, niin kun, jos rehut on todella voimakkaita ja sanotaan, että meillä on esimerkiksi jotain toisesta sadosta korjattua hyvin lehtevää nuorta timoteita vaikka paljon paalissa, vaikka se olisi kuivempaakin, niin näillä menee niin kuin herkemmin ruoansulatus sekaisin. Ne on sitten ruikulla ne lehmät ja niin kuin siinä on omat haasteensa ja niin edespäin, että se, mikä on niin kuin niiden elimistölle luontaista, on se, että siellä on riittävä määrä sitä niin kuin karkeutta siinä rehussa. Ja se just, että näitä ei ole jalostettu siihen, ja se, että me niin kuin hidaskasvusten rotujen kanssa, niin mun mielestä se semmoinen, että mä lähtisin niin sanotusti hakemaan maksimaalista kasvua jollain voimakkaalla viljaperäisellä ruokinnalla, niin nämä ei ole siihen parhaiten soveltuvimmat rodut. Et jos haluaa niin kuin maksimaalisia päiväkasvuja ja muuta, niin sitten pitää miettiä semmoisia jalostetumpia rotuja, millä on niin kuin haettu nimenomaan sitä nopeakasvuisuutta ja tehokkuutta ja sitä, että päiväkasvut on isoja. Ja kaikki riippuu siitä, että mikä sen naudan tai märehtijän funktio on siinä tilalla, mitä tavoitellaan, ja sitten sen mukaan pitäisi valita rotu, ja sen mukaan sitten se ruokinnan ja laiduntamisen kokonaisuus, että se on hyvin systeemistä, mistä se lähtee. Hyvin kiteytetty. Onko Pia linjoilla vai pystytkö? Mä sammutin välillä, että kun meillä verkko-ongelmia on tuossa, niin mä lähden pois, etten putoo. Hyvä. Haluatko jatkaa tästä märehtijän luonnollisesta ravitsemuksesta, mitä sä oot oppinut sun vuosien kokeiluissa? No samalla linjalla. Meillä oli alussa
5 ensimmäistä vuotta kanssa emolehmiä, mutta siellä oli Herefordia ja sitten oli maitoroturisteytyksiä. Että kyllä se niin kuin niissäkin näkyy se, että jos oli liian, meillä oli silloin heinät sellaisia, kun oltiin Taviksessa, niin tehtiin tuolla Jaran pussista, niin niissä oli aika korkeat sokerit, niin siellä oli rasvamaksaa ja näin, ja ne, niin kuin joku HF, siis Hereford, niin se ei niin kuin niinkään tarvitsisi sellaista, mutta on kuitenkin lypsykarjatila aikana, ja nurmet oli tehty jo sitä myöten niin kuin siinä vaihoksessa, niin sit ennen kuin niistä päästiin eteenpäin, että tavallaan et lammas on taas erilainen, että se on hyvin samanlainen ruokittava kuin lypsylehmä, ja itse asiassa niin kuin mä koen ainakin näistä meidän pienistä neliöistä saan näillä lampailla enemmän irti kuin emolehmillä, sen takia, että kun näillä tekee niin kuin tehokkaat rehut, toki jos mulla olisi vielä niin kuin liharotuisia lampaita, jolloin toki alkuperäisrotutuet jää pois, mutta tavallaan niin kuin, jos lähtisi siihen, niin sitä kasvua tai tavallaan että kiloja ehkä olisi tulossa enemmän. Toki harmas on 2,5 on sen keskipoikima luku, eli silloin monta karitsaa se tarvii voimakkaan ruokinnan, että mä pääsääntöisesti en ykkösemoja ruoki väkirehulla ollenkaan, vaan se hyvälaatuinen säilyrehu on niin kuin se pohja, ja se tavoite, mulla on niin kuin tavoitteena siinä sellainen, että se tehdään aikaisin kesäkuussa se rehu niin aikaisin, kun se vaan niin kuin on mahdollista. Ja tavallaan, että sellaisella rehulla on niin kuin helpompi ruokkia se koko karja, koska se on pohja näille korkean tuotoksen eläimille, ja sitä voi antaa vähemmän niille, ketkä ei tarvitse niin paljon. Lampaalla on vielä se, niin kuin nautaan verrattuna se, että se ei pysty käyttämään kortta, että käytännössä syö ne niin kuin vaan ne lehet, mutta se taas mahdollistaa sitä, että pystyy monenlaisessa nurmessa niitä pitämään, kun ne syö sieltä sitten tarpeeseen ja jättää sen korren sinne mikrobeille. Niin se, että sitten kun on kahdesta, riippuen emän kuntoluokasta ja emosta itsestään ja lypsykyvystä, niin 2-4, mitä yleensä on ne karitsamäärät sitten, niin niille sitten väkirehua, ja toki niille kasvaville karitsoille sieltä karitsakammarista heti, kun ne rupeaa syömään, ja sitten jonnekin 5 kuukauden ikää on sitten sitä väkirehua antanut, ja riippuen tietysti ryhmästä taas, ja mikä on kasvutavoite, että jos mä haluan nopeammin teuraserän valmiiksi, niin mä annan niille väkirehua sinne aika lähelle loppua, maksimissaan 0,5 kiloa päivässä on se annos, ja emoille se on kilo päivässä, ja sitten erikoistapauksissa vapaa väkirehu, ne syö sen, mitä ne tarvii, mutta pääsääntöisesti maidon ne tekee kuitenkin sillä hyvälaatuisella karkearehulla, ja sama se on sitten niin laitumissa, että lammasta on turha laittaa mihinkään pitkään tikkuun, mihinkä joku lehmä voisi sopia. Ja sitten mulla on vielä hevosiakin, mitä mä oon niin rotaatiolaiduntanut, niin niilläkin on vähän se, että nekin on hyvin valikoivia, ja niistä laitumista pitää huolta, että se heinä on tasalaatuista, että ne jaksaa sitä, tai että ne haluaa sitä syödä. Mutta että kyllä se, niin kuin, ja tuossa kun lammasneuvojenkin kanssa sitten keskusteltu, aina hän käy meillä kerran vuodessa vähintään, niin siitä just, että se, niin kuin mikä lammastaloudessa, niin se nurmi on ehkä se yksi rajoittava tekijä taloudelliselle menestykselle ja niin kuin kasvuille. Ja nyt jos ajattelee tätä regeneratiivisuutta, että 18 vuodesta tätä rotaatiota on harjoitellut, ja sitten siihen liittyy tällaiset niittokorkeuden nostamiset ja nurmien lajiston monimuotoistaminen ja palkokasvien, muun muassa rehumailla sen käyttäminen. Niin aikaisemmin tehtiin joutilasrehut erikseen, kun sai tehdä rehuja muiden pelloilta, silloin oli vielä luomutiloja täällä. Nyt ei ole enää, me ollaan ainut luomutila koko niin kuin, no ei ihan Laukaassa, mutta ainakin tällä alueella, että mä en mistään pysty ostamaan järkevästi rehua, enkä väkirehua vähän, että sitä saa pieniä määriä järkevällä hinnalla. Mutta aikaisemmin tehtiin semmoista vähän niin kuin lehmärehua joutilaille emoille, ja mä luulen, että siellä on ollut sitä sokeriongelmaa silloinkin, koska ne rasvottu. Ja se ei ollut niin hyvä, että nyt on niin kuin teurasluokitukset on parantunut ja rasva on niin kuin pysynyt tasaisena 2. ja 3. Joillakin 1. Voi kyllä olla, että nämä ei ole kovin rasvaisia nämä alkuperäisrotuiset tai kainuunharmaskaritsat. Mutta semmoisilla ajatuksilla. Joo, vau. Wow. Tämmöinen sivuhuomio tässä mä joskus miettinyt, että kun ajatellaan tätä eläineettistä keskustelua, mikä on välillä hyvin mustavalkoista ja yksisilmäistä, niin tätä kuuntelee luomuviljelijöiden ja eläintuottajien niin kuin ammattilaisten, miten se homma oikeasti tehdään, niin kyllähän suomalainen tuotantoeläin keskimäärin syö paljon paremmin kuin keskiverto suomalainen ihminen.
kun sitä oikeasti mietitään, miten se ruokavalio vaikuttaa sen eläimen hyvinvointiin. Toisin kuin me, jotka kipastaa vähän väliä ressipäissämme tuonne kauppaan ja napataan jotakin, mikä on tosi mukava tunkea suuhun, jos nyt vähän korostetaan. Että hyvinhän tätä mietitään, mutta paljon siinä on nyansseja. Mä haluan siirtyä kohta suoramyynnin maailmaan, koska tässä on se toinen puoli. Yksi puoli on se tuotanto ja se maa ja se eläin, se toinen puoli se suoramyynti. Mutta mulla on vielä pari kysymystä tähän liittyen, että ei mennä sinne ihan vielä. Ja ensimmäisenä otetaan linjoilta, sieltä Pyryllä on joku kysymys, joka odotettavasti liittyy tähän tematiikkaan nyt, niin ole Pyry hyvä. Joo, tuohon ihmisten ja eläinten rehustukseen, niin siihen halusin kommentoida, kun se oli hauska juttu. Kommentoin johonkin muuhunkin vielä, mutta tuossa Mattilan Tuomaksen kanssa ollaan joskus pohdittu tätä ihmisten rehustusta, kun se on ehkä makusyistä pikkasen haastava aihe, mutta sehän olisi niin kuin ihmisen suolistollekin terveellistä, jos pystyisi pitämään tasaisen ravitsemuksen jatkuvasti, että joka päivä se olisi kaikki tarvittavat ravintoaineet ja ne tulisi tietyssä rehussa, mutta siinä tosiaan on pikkasen makuhaasteita. Tuomas oli muistaakseni joskus laskenut, että maksalaatikko, appelsiini ja silakat olisi semmoinen melko täydellinen niin kuin rehu, mutta ei sitä varmaan montaa viikkoa jaksaisi syödä putkeen. Ja se maksalaatikossa varmaan tulee pikkasen liikaa sitä maksaa sitten jossain vaiheessa. Mutta tuonne laidunnukseen, ehkä myös siihen Mattilan Tuomaksen kommenttiin epäonnistuneesta laidunnuksesta, että jos tarvii puhdistusniittää, niin tässä itsekin on vähän samassa tilanteessa kuin Johannes, että teoreettinen osaaminen on paljon korkeammalla kuin se käytännön osaaminen. Oli toisaalta lohduttavaa kuulla, että Annellakin se niin kuin teoreettinen osaaminen ei ollut sit sinne käytäntöön siirtynyt, ja sitten käytännössähän se myös menee vähän niin, että kun sitä yrittää sinne käytäntöön soveltaa, niin tulee niitä isompia ja pienempiä haasteita, niin kuin vaikka ajan riittävyys, vaikka jossain, jos siellä olisi vaihtoehtona se paaliruokinta, niin sehän säästää aikaa, että laiduntaa, mutta jos laidumet riittää ilmankin, niin se on myös sitä tilannetajuisuutta, että siirtää silloin kun ehtii, jos se eläimille ja sille tuotantotavalle riittää. Ja samoin Piialla just se eläinten hyvinvointi ja hyvä rehustus, niin, ja se rehuarvo siellä laitumessa niin on siinä niin kuin tärkeimmässä asemassa, kun se menisi teoreettisesti kirjan mukaan just oikein. Ja tilannetajuisuudessahan on kyse siitä, että ei ole mitään yhtä oikeaa tapaa, vaan se on just se, joka tilalle toimii, kunhan siellä on otettu huomioon ne riittävät asiat. Voisihan siinä niin kuin teoreettisena tehostamismahdollisuudena ajatella, että sieltä puuttuu vielä joku eläin tai joku, joka pystyisi sen puhdistusniiton roolin siinä systeemissä korvaamaan, mutta sekin on taas tilannetajuisuutta, että ei kaikille tiloille sovi se monipuolisuus. Jes, hyviä pointteja. Nyt se mun seuraava kysymys liittyy tähän maaperähyvinvointiin, maan kasvukuntoon, elävään maahan. Sillä on niin kuin monta nimeä, mutta me nyt puhutaan siitä, että siellä olisi ne luonnolliset mikrobiologiset ja juurten ja kasvien yhteisvaikutukset olisi mahdollisimman aktiivisia ja toimivia, että me ei vaan käytetä sitä kasvualustana ja sieltä Piian mainitsemasta jaran säkistä laiteta sitten se kasvuvoima, että se kasvuvoima tulisi sieltä luonnosta. Minkälaista näyttöä, mä kysyn Annelta ensiksi, näyttöä sekä tieteellistä että subjektiivista meillä on siitä, että se voisi vaikuttaa ihan sen lopputuotteeseen asti, kun se maaperä on se sitten laidunnuksen kautta tai rehustuksen kautta. Vaikuttaako se oikeasti sinne lihalaatuun? Siis se, mitä on tutkittu, on nimenomaan just ehkä nämä
rasvahappokoostumukset, mutta nehän riippuu, se on just tämä niin korserehuruokinnan versus väkirehuruokinnan suhde. Mä en uskalla niin kuin sitä ravitsemuksellisesti niin lähteä, se ei ole se niin kuin mun vahvuusalue, mutta se mikä oli mun mielestä, mikä oli tosi mielenkiintoinen, siis se oli tämä Doran pitämä se kompostointiin liittyvä kyselytunti talvella. Ja siellä kun hän avasi sitä, että kun oli tehty niin kuin hyvä komposti ja siitä vielä kompostiuutetta, mitä oli sitten käytetty tämmöisellä luomuporkkanaviljelmällä. Ja siinä oli ollut verrokkilohkot, eli ihan tämmöinen perus luomuviljelty porkkana ja sitten tämä, mikä oli vielä niin kuin saanut sen tilalle räätälöidyn kompostiuutteen siihen. Niin ne kompostiuuteporkkanat, niin tietyt ravintoaineet niissä porkkanoissa lisääntyi. Niiden määrä lisääntyi ja sen lisäksi ne oli niin kuin vastustuskykyisempiä kasvitauteja vastaan. Niin mun mielestä nämä on niin kuin kauhean mielenkiintoisia asioita, että jos me pystytään sillä, että mitä me niin kuin, sen sijaan, että me laitettaisiin sinne esimerkiksi, no vaikka vaan niin sanotusti kompostoitua lantaa, eli joka on niin kuin kompostoitunut kasalla ja niin edespäin, mutta se, että jos me pystytään siihen lisäämään esimerkiksi, mitä meillä mietitään, että lähdettäisiin kompostia tekemään, niin että meillä olisi se meidän lanta, sitten kun tulee hävikkipaaleja, on niin kuin rehupaaleja, olkipaaleja, puuhaketta, niin kuin siis mitä ainesosia siellä nyt pystyisi käyttämään ja mitä meidän tilalle niin kuin saataisiin siitä sopivasti, niin se, että me pystyttäisiin ruokkimaan nimenomaan niitä maaperän mikrobeja ja edistämään sitä niiden elämää siellä. Koska niin kuin mikrobithan on sitten tavallaan ne, että meillä on maaperässä ravinteita, siis meillä on niin kuin maa-ainekseen sitoutuneina ravinteita, mutta mitä kasvit sinänsä ei pysty irrottamaan. Mutta se, että jos ne mikrobit irrottaa niitä ravinteita maaperästä, ja kasvithan hyödyntää sitten pääasiassa niiden mikrobien ulosteissa sen niille sopivassa muodossa. Että niin kuin tavallaan semmoisilla luonnon omilla prosesseilla me pystytään parantamaan sitä maata, että kun me opittaisiin niitä käyttämään paremmin. Että meidän maatalous uskoo hirveästi niin kuin teknologiaan ja kemiaan. Ja mä toivon, että me mentäisiin takaisinpäin siihen, että me opitaan hyödyntämään niitä prosesseja. Yes. Onko sä, Pia, huomannut, että olet tehnyt niitä korkeuden monilajisten nurmien kanssa kokeiluja, niin onko sä huomannut tai saanut palautetta, vaikka nyt sitten subjektiivista palautetta, että liha maistuu hyvältä? Sä itse olet hyvin herkkä näille makueroille. Joo, en tiedä mikä se yksittäinen asia, vaan onko se niiden kaikkien summa, mikä siihen niin kuin vaikuttaa siihen makuun. Ja sitten toki tämä on tämmöinen rotuasia myös, että eri, niin kuin Anne mainitti Suomen karjasta, että se maistuu eriltä, niin se on Kainuun Harmaksessakin, että sillä on oma maku. Silloin kun mä tein sitä omaa esitystä sitä laiduntamisesta, niin siellä oli silloin niitä kokeita tehty, oliko ne Maaningalla vai missä tästä laiduntamista, oli se merkittävä niin kuin se ravinteiden niin kuin jääminen sinne niin kuin laidun lohkolle sen lannan muodossa, että jos ajattelee ihan sitä, että se niin kuin tässä niin kuin itsellekin ajatuksena, että vaikeaa tuntuisi pitää tätä tilaa ilman laidunnusta tai eläimiä, koska sitten pitäisi jostain se komposti kuitenkin tehdä. Toki se on mahdollista tehdä nurmesta se kompostikin, jos sillä sitä haluaa tehdä, jos vaikka olisi jotain avomaanviljelyä, mutta niin kuin ne eläinten kautta se on niin kuin jotenkin paljon luontaisempi. Ja jossakin oli siitä mikrobistostakin, että se sieltä se suolisto, niin tavallaan se mikrobi-inkubaatio jo siinä lannan mukana sinne pellolle, kun ne eläimet laiduntaa ja jättää sen sinne. Ja biodynaamikothan tätä preparaattihommaa tehneet jo yli 100 vuotta, niin tavallaan tämmöisiä niin kuin huomioita siinä. Mutta se on tosiaan se on todella mielenkiintoista tietää se, että miten se hoito tai mikä yksittäinen, tai se koko, että eläin kuitenkin näkee sen ympäristö, että siinähän ne stressit ja kaikki muutkin, niin kuin, että jos eläimiä on vaikka paljon suhteessa pinta-alaan, niin sitten on helpompi tulla joku tautipurkaus. Että miten ne kokee niin kuin kokonaisvaltaisesti heidän elinympäristönsä ja ravintonsa ja kaikki. Jotenkin mä ajattelisin se siinä, että jos se pysyy stabiilina se katras, niin kuin vaikka terveyden suhteen, ja kasvut on tasaisia ja eläimet on tasaisia, että siinä tavallaan tapahtuu semmoinen niin kuin, mukautuminen siihen, tai semmoinen niin kuin järjestäytyminen tämmöiseen niin kuin harmoniseen, niin kuin harmoninen maatila tai harmoninen kokonaisuus. Niin sillä ja toki se just se jalottelu ja ulkona oleminen ja se, että ne saa tehdä sitä, mihin ne on tehty,
eli laiduntamaan. Ja toi on just noin siis se kokonaisuus, että meillä on tämmöinen tuotantotaloudellinen ajattelu, että me nyt tehdään näin, muutetaan yhtä asiaa, vakioidaan kaikki muut, mutta sitten kun oikeasti puhutaan näistä kestävän maanhoidon ja laiduntamisen ja muista käytännöistä, niin ne on monihyötyisiä niin sanotusti ne vaikutukset, että se on ravinteiden kierto, tautiresistenssi ja sitten ehkä se asiakaskin suoramyynnissä on sitä mieltä, että tämä on parempaa. Sitten on ilmastohyödyt ja monimuotoisuus ja niitä ei pysty erottamaan välttämättä toisistaan. Mä silti toivon, ja en ole itse ole kauhean aktiivinen tieteellisten tutkimusten lukija, myönnän sen suoraan, mutta olen vähän saanut viitteitä, että meillä olisi nyt tulossa aika paljon tutkimusta myös siitä, että miten nämä viljelykäytännöt, luonnonmukaiset, luomu, biodynaaminen, regeneratiivinen, agroekologia, miten ne näkyy siellä lopputuotteessa. Että uskoisin, että saadaan sitä tietoa tulevaisuudessa lisää. Vielä kysymys Johannekselle. Te olette tutustunut tähän, käynyt paljon laidunkanatuottajatiloilla ja kansainvälisestikin benchmarkannut asioita. Niin onko se saanut sen käsityksen, että kuluttajat olisivat sitä mieltä, että se laidunkanan muna tai broileriliha, että se olisi laadukkaampaa? On joo kyllä. Ja huomannut ihan tässä kotonakin, koska tehtiin tällaista pienimuotoista laidunkanakokeilua tosiaan viime kesänä, niin on huomannut sen kanojen laidunnuksen vaikutuksen just nimenomaan siihen kananmunan oikeastaan niin koostumukseen, makuun ja väriin. Väri on yksi todella merkittävä asia, keltuaisen väri, ja miten se keltuainen värjää myöskin, niin se on erittäin mielenkiintoinen leipuessakin. Niin miten tuotteista tulee paljon keltaisempia. Se on hauska, tällaisen palautteen kuulin täviltäni. Niin kyllä siinä on tosiaan vaikutusta, mutta tosiaan mikä se vaikutus on, niin mäkin jotenkin allekirjoittaisin tätä kokonaisvaltaista vaikutusta, että se voi tietyllä tavalla olla just nimenomaan, että jollain voi olla tärkeämpi tämä näkökulma ja toiselle toi näkökulma, mutta jotenkin me yritetään ainakin tuottaa sellaista tuotetta, jossa olisi mahdollisimman paljon sitä hyvää niin sille tuotteelle, asiakkaalle kuin sitten sille eläimelle, joka sitä tuottaa myöskin, ja sitten myös meille viljelijöille, niin se olisi sellainen niin kuin kombo. Mutta toivotaan tosiaan, että se sitten menee sinne mahdollisimman paljon sinne lopputuotteeseen myöskin. Kyllä, mutta tutkimustietoa tarvitaan ja olemassa olevan tutkimuksen niin kuin ymmärrettäväksi tekemistä, että mitä väitteitä me oikeasti voidaan tehdä. Että tämä nykyaikana pitää olla, ja hyvä niin, pitää olla aika tarkka mitä väittää, mutta aina voi sanoa oman käsityksen. Sama käsitys mulla on. Kun kanat lähtee kesällä liikkeelle, niin se muuttuu se munakas aika erilaiseksi, mutta se on vaan mun subjektiivinen näkemys. Siirrytään suoramyynnin maailmaan. Sä oot, Anne, ja myös Pia, olette paljon miettinyt sitä niin kuin ihan puhtaasti sitä talous- ja matematiikkaa siinä, että missä hinnat kannattaa pitää, mikä on kannattavaa. Niin aloitetaan tämmöistä yleisistä kysymyksistä. Milloin suoramyynti on oikea valinta tilalle ja miten suoramyynnin saa kannattavaksi? Mikä siinä on avaimia? No siis, mä voin myöntää ihan suoraan, että mä oon silloin aikoinaan tehnyt aika lailla tämmöisen niin kuin ideologisen valinnan, että mä oon niin kuin päättänyt, että minä otan kyyttöä ja minä rakennan siitä niin kuin itselleni suoramyyntituotteen ja niin kuin ammatin ja niin edespäin, että jos joku mulle olisi silloin tehnyt sitä laskelmat, niin ei olisi välttämättä eikä ollut niin valosaa ja ruususta, mutta se, että se vaatii sen, että sulla on ne, niin kuin, siinä omalla alueella se riittävä määrä asiakaskuntaa ja niitä jakelukanavia. Ja meillä se on tosiasia, että Suomessa on isoja maantieteellisiä eroja. Et meillä esimerkiksi tässä sanotaan Seinäjoki-Vaasa-alueella, Vaasassa suoramyynti oli niin kuin ainakin 5 vuotta etuajassa Seinäjokeen verrattuna, että miten se lähti yleistymään ja niin kuin rekomyynti lisääntymään. Se, että on riittävän lähellä niitä kasvukeskuksia ja sitä asiakaskuntaa. Ja se, että meillä tosi merkittävässä roolissa on tosiaan se, että meillä on niin kuin esimerkiksi se pienteurastamo noin lähellä. Eläinten kuljetusmatkat on lyhyitä, lihojen kuljetusmatkat on lyhyitä, koska logistiikka maksaa. Ja se, että mä lähdin silloin aikoinaan niin kuin ensisijaisesti säilyttämään alkuperäisrotuja ja sitten niin kuin rakentamaan suoramyynnistä elinkeinoa, niin
tavallaan silloin Suomen karjan kanssa ei ollut vaihtoehtoja. Et jos niitä niin kuin oikeasti halusi pitää, niin se, että teurastamo maksoi niistä niin alhaisia hintoja, eli tyyliin, että jos niin kuin lehmästä tarjottiin €50 kilolta, koska nämä on pieniä ruhoja, nämä ei sovi sinne niiden linjastoihin, näitä ei niin kuin arvostettu siinä. Nythän naudanlihamarkkinassa niin kuin hinta on toinen. Tällä hetkellä naudanlihasta on pulaa ja niin kuin eläimestä kuin eläimestä saa tällä hetkellä niin kuin teuraaksi ihan asiallisen hinnan. Mutta se, että kun nämä on takavuosina, kun ei ollut naudanlihapulaa, nämä luokittuu huonosti, eli kun ruhot luokitellaan sen niiden koon tai siis painon ja tämän niin kuin lihaksikkuuden mukaan ja näin, niin se suoramyynti on ollut tavallaan niin kuin pakko. Et se on ollut se, mistä näistä on saanut kannattavasti sen elantonsa. Ja toki meillä on sitten se alkuperäisrodun tuki, mikä niin kun osaltaan sehän on tarkoitettu nimenomaan kompensoimaan sitä, että kun nämä on pieniä ja hidaskasvuisia, niin tavallaan sitä tuottajan niin kuin mahdollisuutta pitää näitä. Ja se on linkitetty siihen niin kuin geneettisen monimuotoisuuden säilyttämiseen. Eli sen monipuolisen suvultaan niin kuin riittävän laajana pysyvän eläinaineksen säilyttämiseen. Mutta se, että kannattavuushan tulee siitä, että mä tiedän se, mitä se, niin kuin se eläimen tuottaminen mulle maksaa. Ja se, että sitä kuluttajahintaa on nostettu tietysti siinä vaiheessa, kun niin kuin kustannuspaineita on tullut lisää. Kustannusten tasohan on noussut. Teurastamo on nostanut hintojaan, kuljetusten hinnat on noussut. Tällä hetkellä polttoaineen hinta, eli niin kuin ihan nämä rekoreissut ja muut, niin aiheuttaa sitä semmoista nostopainetta. Mutta kyllä siinä vaan pitää sitten niin kuin laskea ja asettaa niitä tavoitehintoja ja tasapainoilla niin kuin sen hinnan kanssa. Ja yksi on tietysti se, että kun mekin käydään useammassa rekossa, niin meillä pitää olla niin kuin läpinäkyvä sen hintatason. Mutta sitten kun siellä on muita tuottajia, esimerkiksi niin kuin tietyissä rekossa on Highland-tuottajia, jotka on niin kuin myynyt pitkään todella edullisesti. Eli he vaan saa isoja massoja sillä liikkeelle. No mä en voi olla niin kuin suhteessa äärettömän paljon kalliimpi. Mutta sitten se hintataso, minkä mä siellä saan sopivaksi, niin se voikin sitten toisessa rekossa olla niin kuin muiden tuottajien mielestä niin kuin liian halpa. Niin se on tasapainoilua ja semmoista oikein hinnan hakemista. Ja kyllä meillä sitten välillä tehdään niin kuin joku tarjouskampanja tai jotain niin kuin muuta tämmöistä, että niin kuin sekin on tilannetajusta se rekomyynnin tekeminen. Ja se, että kun ikinä et voi etukäteen olla varma, että onko nyt hyvä vai huono viikko. Tietyt sesongit on ja tietty niin kuin kysyntä on, mutta sitten se, että yllätyksiä tulee koko ajan. Välihuomio ennen kuin kysyn Pialta hänen kommenttinsa. Meidän viranomaiset toivoo tuottajaorganisaatioita. Ne on aina tuotekohtaisia, mutta jos sulla on vaikka alkuperäisroturyhmä tai joku tietty roturyhmä, niin sekin voi järjestäytyä tuottajaorganisaatioksi ja määritellä, että me keskitytään tähän tuotantotapaan tai tähän rotuun. Ja silloin on lupa sopia minimihinnasta. Ihan vaan tämmöinen juttu, että näitä tuetaan, näitä kannustetaan, ja jos vaan saa porukan järjestäytymään ja jaksaa nähdä sen vaivan tai pyytää vaikka meikäläisiä tai ProAgrian osaajia auttaa siinä, niin on mahdollista hallita sitä hintatasoa laillisesti, mutta tämä oli tämmöinen mun oma välikommentti. Pia, mitä sanottavaa sulla on suoramyynnistä ja kannattavuudesta? No se on Harmaksen kanssa vähän sama juttu, ja silloin kun mä oon aloittanut, niin ollut kuin 3 € karitsan lihahinta, että kyllähän se aika niin kuin säälittävää oli laittaa niitä pois, ja pyrinkin siihen, että itse suoraan myy. Meillä on Jyväskylä 40 kilometrin päästä tuossa, ja meillä on noihin isoihin teihin hyvin lyhyet matkat, että siinä mielessä saadaan keräilyä aika hyvin. Ollaan Suomen lammasosuuskunnan jäseniä ihan 2 syystä. Toinen on, että niin kuin tuetaan tätä tämmöistä osuuskuntatoimintaa ja myöskin yritän päästä heidän tuohon kokoukseen kuun lopussa. Ja toinen on sitten se, että sillä mä varmistan, että mun tuotannolle on aina osoite, että mä en ole siinä tilanteessa, että mä on sitten, että mitä mä seuraavalle vaikka 30 karitsalle teen. Mutta se suoramyynti on käytännössä ollut se, millä tämä tili tehdään, ja toinen, mitä se tekee, on se geneettisen monimuotoisuuden säilyttäminen. Mä pystyisin tekemään pelkkää lihaa teurastamolle, kyllä ihan hyvinkin, on hyvin luokittuvia ruhoja, hyvin luokittuvia noita linjoja. Pakko oli laittaa äsken jalostus tähän kuormaan, jalostuspässi pois, koska se oli pahapäinen, niin sen
luuttomat paistit painoi 3 kiloa kappale. Että se on niin kuin, yleensä mulla on 1,5, niin kuin 2 kiloa on ehkä pässienkin paistit. Siinä oli toinen pässi vieressä ja sillä oli 2 kilon paistit. Se oli ihan järkyttävän kokoinen. Mutta se luonne on yksi ja muukin rakennetta, että se on niin kokonaisuus siinäkin. Mutta se tekee harmas on pienentyvä populaatio. Et silloin kun mä päättötyötäni tein, niin sillä tilanne oli vielä hyvä, mutta tämä uusi tukikausi nyt niin on laskenut myös lammastilojen määrää hirveästi Suomessa. Ja tällä alueella ei oikeastaan, täällä on lammastiloja, mutta suoramyyntitiloja ei. Kyllä Laukaassa ei ole muita lammastiloja kuin me. Ja suoramyyntitilaa seuraava on mun mielestä tuolla Korpilahden suunnassa on niin kuin niitä. Mutta nyt tuossa Rekossa, niin siellä on pari muuta, ketkä myy lammasta. Ja se hinta, niin kyllä mä lasken sen sillä lailla, että mä saan siitä palkan. Ja nyt alkaa olla, kun meidän lähinteurastamo Vainio on Lahdessa, lähempänä ei vaan ole enää, niin se sitten just mietin, että miten tulevaisuudessa täytyy sopeuttaa taas taloutta, että ehkä pitää myydä teurastamolle välillä, jos ne räjähtää ne kustannukset sitten tuossa, että me ollaan aika siinä niin kuin, että pitää ihan oikeasti miettiä tulevaisuutta, mutta tähän asti se on kantanut ja sitten se, että mikä sen on tehnyt meille, niin toki sijainti, sitten meillä on tilapuoti, voi tulla tutustumaan, se Reko on tosi tärkeä ja sitten mä oon aika aktiivinen julkaisu ja päivittäminen on niin kuin sometileille sellainen yksi juttu ja se semmoisen niin kuin positiivisen, tai jotenkin sellainen, että se on niin kuin positiivisella ajatuksella tuoda näitä tilajuttuja ja muutenkin semmoista, että mä koitan myös kytkeä sitä tähän meidän yhteiskuntaan ja tähän nykyiseen vaikka tilanteeseen, missä me ollaan. Ja pysyä niin kuin ajahermolla ja niistä päivityksissäkin huomioida niitä, koska eihän me olla erillinen täällä. Me ollaan osa tätä yhteiskuntaa ja tätä maailmaa. Niin siinä mielessä, ja se, että just noissa julkaisuissakin ja sitten nettisivuilla, että mikä se on se meidän missio ja visio ja miksi me tätä tehdään. No mulle se geenivaratyö on kyllä se ensimmäinen, mutta että se kannattaa, niin pitää tehdä suoramyyntiä. Että Harmaksen alkuperäistuki, niin se on niin pieni, että tällä hetkelläkin niin mä olisin nämä viimeiset 3 vuotta, niin mä oon melkein pärjännyt ilman, koska mulla ei ole ollut sitä, kun mä aloitin Katraan 22 uudestaan. Hyviä pointteja. Mäkin olen nähnyt sen, että yleensä ne, jotka sen suoramyynnin saa toimimaan, niin ne jaksaa ylläpitää sitä asiakasvuoropuhelua, se vaan täytyy tehdä, mutta mä sanon myös tässä välissä, että älkää menkö Johanneksen ja Stevenin verkkosivuille ja Instagramiin, jos haluatte katsoa, miten se kuuluu tehdä, koska sitten tulee semmoinen olo, että mä en pysty tohon. Siis he ovat tosi hyviä, he ovat sitä sukupolvea, kreditit heille, mutta mä oon huomannut, että riittää, että sä oot läsnä, oot oma itsesi omalla tavalla. Ei tarvitse olla mitään markkinointitoimistoa tai erityisosaamista, kun sä vaan oot oma itsesi ja muistat kommunikoida. Tämmöinen sivuhuomio. Me ehditään vielä yksi kommenttikerros ottaa, mutta ensiksi Johannes, te olette tämän tavallaan nyt rakentanut tyhjästä ikään olemassa olevalle tilalle nyt tämän suoramyynnin rakenteen, nyt te lähdette testaamaan sitä. Ja te olette siellä alueella, jossa on vahvaa kuluttajakysyntää Varsinais-Suomessa. Niin mitä sanottavaa sulla, mitä sä oot oppinut tästä suomalaisen suoramyynnin mahdollisuuksista ja haasteista? Joo, siis siinä on ihan valtavasti kaikkia mahdollisuuksia ja niitä nyt sitten lähdetään kokeilemaan, että mitkä toimii ja mitkä ei. Noissa voi olla vaikea tietää etukäteen, että mikä on toimiva malli ja mikä ei toimi, että niitä lähdetään nyt sitten kokeilemaan. Ja meidän tämä suoramyynti käytännössä se pohjautuu lähinnä meidän nettisivuihin ja verkkokauppaan ja se kauppa tullaan tekemään sitä kautta ja sitten sieltä sitten saa erilaisia sitten valita, millä tavalla sitten niitä haluaa. Eli meillä on myöskin tulossa tällainen tilaukset, eli tämmöisiä niin kuin eri pituisia jatkuvia tilauksia, joissa saa sitten varmistaa itselleen sen kananmunan saannin, joka sitten myöskin samalla kertoo meille, mikä se kananmunien menekki on. Eli tällaista myöskin kokeillaan. Tosi mielenkiintoista jo nähdä, miten se toimii ja myöskin missä alueella ja miten se alueellisesti eroaa. Meillekin tulee tilalle myyntiä tähän näin, että täältä saa hakea ja sitten myös erilaisia noutopisteitä ja eri paikkoihin sitten. Ja se tulee olemaan kyllä todella mielenkiintoista. Ja yksi niistä tärkeimmistä asioista, mikä mulle oli, kun me lähdettiin tähän, niin mä halusin myös niitä asiakaskontakteja.
se tunneviljelijä, tunneviljelijä, se on jotenkin tosi tärkeä, että siellä oikeasti kasvot siellä takana, mistä se ruoka tulee, kuka sen ruoan on tehnyt. Ja sitten se tuottaja pystyy myöskin kertomaan, että me tehdään tätä asiaa tämän takia, koska niin ne on jotenkin tosi tärkeää. Mä jo nyt odotan, vaikka meillä on kanat tulossa vasta toukokuussa, niin me nyt odotan ihan innolla, että pääsee näitä asiakkaita kohtaamaan ja keskustelemaan kaikista asioista. Yes. Hei, me ollaan loppusuoralla, todella upeita näkökulmia ja keskustelua. Ainakin itse olen saanut tästä todella paljon. Jokaisella on nyt lyhyt minuutin yhteenveto. Mikä Anne sun mielestä on ollut tässä keskustelussa niin se olennaista, mitä sä viet tästä kotiin? Varmaan just se, että mikä niin kuin esimerkiksi Pian tekemisessä korostuu, on se, että nämä asiat on niin kuin pitkäjänteisiä. Hirveän helposti me lähdetään ajattelemaan, että okei, että meidän pitäisi kehittää meidän tilaa niin kuin kauhean kokonaisvaltaisesti ja joka tasolla ja niin edespäin. Mutta kun se on ne tietyt perusasiat, mistä pitäisi niin kuin malttaa lähteä liikkeelle ja lähteä parantamaan sitä vaikka yhtä asiaa kerrallaan, tehdä sille yhdelle ryhmälle se rotaatiolaidunnus ja niin kuin tavallaan tämä. Ja se, mikä mä niin kuin aina tavallaan, mä tykkään tästä kyselytuntikonsepteista ja se, mikä mä vietään mukana, niin on myöskin se semmoinen tietynlainen yhdessä tekemisen henki ja se, että voit aina soittaa ja kysyä ja keskustella ja se, että mä koen sen vertaistuen hirmu tärkeänä, että kun tekee paljon töitä yksin ja muuta, niin kyllä se niin kuin semmoinen yhteinen innostus niin kantaa sitten arjessa. Pia. Oli tosi mielenkiintoista keskustella ja kuunnella eri näkökulmia. Että mä tykkään myös tästä. Tämä on sellainen yksin tehdessä, että sitä kaipaa välillä sellaista aivoriihtä, että saa vähän niin kuin boostia lisää. Mutta just se, ajattelisin, että aloittaa pienestä vaikka kokeileen. Ja kunhan aloittaa kokeileen. Ja sitten kyllä mä ainakin mietin sitä, että niin kun se, mikä se itselle resonoi, mikä tuntuu itselle oikealta ja hyvältä, niin sellaista kannattaa niin kun sitten varmasti kultivoida, koska jos ei se kiinnosta tai jos sen tekee markkinalähtöisesti, niin pelkästään markkina, että vaikka valkosipuli olisi varmasti hyvä kasvi, mutta aivan järkyttävän vaikea meidän pelloilla viljellä nyt kannattavasti ja skaalata tähän systeemiin, että tavallaan, että missä järjestyksessä ne toteuttaa ja mitä, ja missä haluaa olla siellä 100 vuoden, että missä haluaa, että tila on 100 vuoden päästä, niin, tai 300 vuoden päästä mun ajatus ei riitä siihen, mutta tavallaan, että ajattelisi ensin vähän pitemmälle ja sitten, että miten siihen pääsee ja miltä se itsestä tuntuu, onko sitä niin kuin valmis tekemään sitten kanssa, koska siellä on ylä- ja alamäkiä ja tulee virheitä. Jos ei tee virheitä, niin ei voi oppia. Että sellainen. Ja sitten just tämä yhdessä tekeminen ja verkostot ja nämä on tosi tärkeitä. Että kyllä niin kuin sitä vaalimista ja samaten niin kuin jos ajattelee, että on myyntiä ja suoramyyntiä, että sitä mä niin kuin jotenkin Suomessa ajattelisin, että kun tehtäisiin enemmän niin kuin tavallaan vähän kyläkunta, siis sitä kylätalkoa ajattelulla, ei tarkoita että ilmastyötä, mutta se että tehtäisiin niin kuin synergisesti, eikä niin, että kaikki tekee se oman latunsa ja on niin kuin yksin. Niin sitä mä miettisin. Johannes saa vetää yhteen viimeiset sanat. Sä katosit. Ääni ei kuulu. Muutelle. Anteeksi. Ihmisten vaikutus on jotenkin niin kuin, se tärkein, mitä me ollaan todettu niin kuin joka asiassa, niin se, että on verkostoja, on tukea, on ihmisiä, niin asiakkaita kuin asiantuntijoita ja sellaista niin kuin yhdessä tekemistä, mitä molemmat, ja Anne ja Pia mainitsitte ja Antti on puhunut tästä, niin silloin on ihan valtava merkitys, varsinkin tälleen alussa, koska alussa tuntuu, että ei tiedä mitään, vaikka sitten ehkä vähän jostain jo tietääkin ja muuta, niin se on tosi tärkeä tämä ihmisten vaikutus ja sellainen todella positiivinen ja yhdessä tekemisen meininki, niin se on jotenkin tosi tärkeää ja siihen yrittää itse sitten olla itse mukana myös muille ja se on niin kuin semmoista vastavuorosta, niin se on tosi tärkeää ja hyvä. Tähän on hyvä päättää ja todeta, että tätä varten me ollaan olemassa ja meille saa aina soittaa, jos ei tiedä kelle, kun me kaikki ei ole meidän verkkosivuilla, niin soittakaa ensiksi mulle tai laittakaa viestiä, jos se on luontevampaa, niin sitten mä ohjaan teidät oikealle henkilölle. Pitäkää se kynnys yhteydenottoon matalana,
kaikki meidän asiantuntijat, neuvojat ja myös ne, jotka on taustalla, jotka saa mun kautta yhteydenottoja, niin kaikki suhtautuu aina lähtökohtaisesti positiivisesti. Jos joku haluaa selvittää tai tietää jotain, aina saa kysyä. Ja sitten vielä siihen, että itse niin kun Maa-akatemiaa rakennetaan, on lähdetty tyhjästä ja tehdään koko ajan niin kuin kokeiluja ja tehdään asioita väärin ja sitten oikein, niin toi on se mittari, millä mä mittaan sitä. Niin silloin kun syntyy yhdessä tekemistä, yhdessä oppimista, me tehdään oikeita asioita. Jos me jäädään jurnuttaa omaan nurkkaan, niin kuin kuplaannutaan, niin sitten pitää aina tarkistaa suuntaa. Että tämä keskustelu on just sitä, mitä me tullaan kyllä jatkossa pyritään tekemään lisää.